Raskaustreeni ja venyttely. Raskaus on aika, jolloin keho kokee huomattavia muutoksia, mikä vaikuttaa niin fyysiseen kuin emotionaaliseen hyvinvointiin. Vaikka lepo on elintärkeää raskauden aikana, myös liikunta ja venyttely voivat olla erinomaisia keinoja tukea sekä äidin että vauvan terveyttä. Tässä lyhyessä videossa käsitellään treenin ja venyttelyn roolia raskauden aikana ja annetaan vinkkejä turvalliseen harjoitteluun. Raskauden aikainen treeni. Kardiovaskulaarinen harjoittelu. Kevyt ja maltillinen liikunta, kuten kävely ja uinti, voi auttaa parantamaan sydän- ja verenkiertoelimistön terveyttä. Ne myös edistävät kestävyyttä, mikä voi olla hyödyllistä synnytyksen aikana. Voimaharjoittelu. Kehonpainoharjoitukset ja kevyet painot voivat auttaa vahvistamaan lihaksia, jotka tukevat kasvavaa vauvaa. Tämä voi myös auttaa vähentämään selkäkipuja, jotka ovat yleisiä raskauden aikana. Liikkuvuusharjoittelu. Raskauden aikana lihakset voivat muuttua jäykemmiksi. Jooga ja pilates voivat auttaa parantamaan liikkuvuutta ja vähentämään lihasjännitystä. Raskauden aikainen venyttely. Selkäranka. Raskauden myötä painopiste siirtyy, mikä voi aiheuttaa selkäkipuja. Venyttelemällä selän alueen lihaksia voit helpottaa kipua ja parantaa ryhtiäsi. Lonkat ja reidet. Lantion lihakset voivat jännittyä raskauden aikana. Säännöllinen venyttely voi auttaa rentouttamaan näitä alueita. Pohkeet ja jalat. Turvotus on yleistä raskauden aikana. Pohkeiden ja jalkojen venyttely voi auttaa parantamaan verenkiertoa. Vinkkejä turvalliseen harjoitteluun. Kuuntele kehoasi. Jos tunnet kipua, huimausta tai muita epämukavuuksia, lopeta harjoitus ja keskustele lääkärisi kanssa. Vältä liiallista kuumuutta. Raskaana olevien tulisi välttää liiallista kuumuutta, kuten kuumia joogatunteja. Vältä tasapainoa vaativia harjoituksia. Raskauden edetessä tasapainon ylläpitäminen voi tulla haastavammaksi, joten ole varovainen tasapainoa vaativien harjoitusten kanssa. Juo paljon vettä. Varmista, että pysyt hyvin nesteytettynä harjoituksen aikana. Neuvottele lääkärin kanssa. Ennen uuden liikuntarutiinin aloittamista keskustele aina lääkärisi tai kätilösi kanssa. Liikunta ja venyttely voivat tarjota monia etuja raskaana oleville naisille, kunhan ne tehdään turvallisesti ja harkiten. Ne voivat auttaa vähentämään kipua, parantamaan mielialaa ja valmistamaan kehoa synnytykseen. Tärkeintä on kuunnella omaa kehoa, valita oikea intensiteetti ja keskustella lääkärin kanssa ennen uusien harjoitusten aloittamista. Voit lukea lisää raskauteen liittyvistä asioista sivustolla raskausaika.com. Linkki sivustolle on tämän videon alla videon kuvaustekstissä.